Tervehdys! Yksi tämän viikon suurista uutisista tulee tällä kertaa median sisältä. Sanoma teki lehtikauppoja Pirkanmaalla ja Satakunnassa ja sitkeiden siirtohuujen mukaan Sanoma maksoi Aamulehden Matti Pitkon pakinoista rontti 100 miljoonaa ja siihen kaupan päälle tuli sitten kaiken maailman pikku tilpehööriä päälle. No, yksi harmi siinä on, että tässä ei menty perinteisesti fuusioon, vaan suoraan kauppoihin, koska fuusion jälkeen uusi yhtiö olisi keskustan kiusaksi voinut ottaa nimekseen Etelän Media. Juuri kun näytti siltä, että hallitus käärii hihansa ja alkaa tehdä päätöksiä oikein urakalla, se alkoikin kiistellä keskenään. Nyt kinataan siitä, että otetaanko Kreikasta alaikäisiä turvapaikanhakijoita, vaiko eikö oteta, ja tietääkö joku tästä, ja onko kuullut ja missä vaiheessa. No tässä on kuulkaa yksi niistä niiden kuuluisien avustajien hommista. Siis varmistaa se, että tieto kulkee myös hallituksen sisältä. No toinen kysymys on se, että miksi keskusta ei saisi nimittää valtiovarainministeriössä kansliapäällikkönä toimivaa valtiosihteeriä, kun kerran sisäministeriössä vihreät saivat nimittää ja sosiaali- ja terveysministeriössä demarit saivat nimittää. Ja yksi suurista mysteereistä on myöskin se, että miksi demareille ei kelpaa valtiovarainministeriön demariehdokas Markus Sovala. Vaikea sanoa. Ei ole Saksan Angela Merkel vielä valtiomiehenä tai naisena Urho Kekkosen mitoissa, sillä Kekkosesta ei ole opittu mitään. Annegret Kramp-Karrenbauer ilmoitti, ettei hän halua liittokansleriksi. Olisi Merkelin pitänyt Kekkosesta oppia, että ei AKK:ta seuraajaksi. Yhdysvalloissa Bernie Sanders keulii demokraattien esivaalissa. Ja sekös monia hirvittää, mutta on tässä yksi jännäkin puoli, nimittäin olisihan se vaihtelun vuoksi ihan virkistävää nähdä sosialisti valkoisessa talossa, kun kerran Kremlissä on oikein pesun kestävä kapitalisti. Moniko olisi 30 vuotta sitten uskonut? Ei monikaan. Ja lopuksi sää. Kansalaisaloite pysyvään kesäaikaan siirtymisestä ennätti eduskuntaan, mutta sille ei kyllä kovin suuria menestymisen mahdollisuuksia voi povata. Nimittäin täällä eduskunnan liepeillä tilauksessa on enemminkin tilapäinen talviaika.